Eli ollaan Metsä Groupin Äänekosken kertopuutehtaalla. Mantsina hoitaa täällä tämän laitoksen puun käsittelyn sekä sivujakeiden kuljetuksen. Asiakkaalla oli tahtotila, että nykyaikainen uusi tehdas olisi mahdollisimman päästötön ja kaikki koneella tehtävä työ tehtäisiin myös paikallispäästöttömästi, ja tähän haasteeseen Mantsina halusi vastata. Kapasiteettiriittävyyteen niin sitä pohdittiin paljon ja Volvon kanssa yhteistyössä. Volvolla on hienot järjestelmät, mitkä auttaa siinä akuston mitoituksessa, ja siinä infrasuunnittelussa on tärkeää, että ne laturit saadaan tuottua sinne mahdollisimman lähelle sitä koneiden käyttöympäristöä, että niitä voidaan ladata aina niissä hetkissä, kun koneella ei tehdä töitä. Kuorma-auto voi olla latauksessa silloin, kun sitä lastataan. Silloin kun taas kuorma-autolla käydään viemässä kuormat, pyöräkuormaa ja seisoo, niin se voi olla latauksessa. Kokemuksemme perusteella sähkökoneella pärjää myös talvella. Talven pakkaset ei ole aiheuttanut minkäänlaisia ongelmia. Akun kesto toki jonkun verran laskee, mutta muuten lämmintä riittää ja kone toimii täysin moitteetta. Olin positiivisesti yllättynyt sähkökoneiden toiminnasta verrattuna polttomoottorikäyttöisiin laitteisiin. Hytti on hiljaisempi ja kaikki tapahtuu jouhevasti, voima tulee heti käyttöön. Kone on miellyttävä käyttää. Manttiselle vastuullisuus on tärkeä asia, ja tällä uudella työmaalla pystyttiin pudottamaan meidän hiilijalanjälkeä huomattavasti. Vaikka konekalusto fliitin määrä kasvoi, niin päästöjen määrä ei kasvanut. Että siinä mielessä hyvää kehitystä. Volvon kalusto on täyttänyt sille asetetut vaatimukset ja ollaan oltu tyytyväisiä tekemämme valintaan.